saanu saatanaa! Vittu! Jotta saatanaa muka... Ei mikään mene saatana kohtuudella! Käet saatana jäätyy vaan tällä... Voi vittu tahun saatana! Tulisi ite laittamaan saatana huoltoukot! Keksinneet saatana... Katsotaan, ei sovi tuohon lähtemään kun... Ei saatana, saatana! Voi Jeesus, miten laitetta! Ei kun se ei ota sinne... Mikä saatana sitä pitää kiinni? Kukka nämä päin vittua? Ei. Voi vittu, tää alkaa sillä vituttamaan! On tämä saatana, saatana, saatana! Vittu, tulisi on itse tietomies. En kyllä enää saatana kyllä. Hommatko huoltomiehet noihin saatana vehkisi, kun ne ostaa perkele tie varmaksi, että missä on vikaa, saatana. Vaiha kaapeli, vaiha boksi, saatana, itekään eivät tiedä. Vittu teetä tää saatana kaikki. Tei Piiponniemi saatana. Voi vittu! Ihan tyhjää hommaa vain teetättä, ihan saatana. Voi jumalauta, saatana, pinnaa kohta tulle. Vittu, viinaa pitää juua, ei niin saatana tämä, on tämä kyllä työmaa, saatana. Vittu, se on aina Kiliposella ollut tämmöstä taistelua, saatana. Ei vittu. Silloinkin se sen kanssa, ihan samanlaista, ihan samanlaista. Se on joku kirjaus tässä Kiliposen työmaassa, kun se ei saatana kyllä onnista täällä. Se on aina saatana kauhea tappelu ja taistelu noiden koneiden kanssa. Saatana! Ei tätä saa. Menipähän tuon viimeksi, niin nyt ei millään. Ei jumalauta, kun ei tuo ottaa tuohon... Tämä...